Terve. Se oli sitten jouluaatto. Vihdosta viimein taas. Ja avataan sitten nämä viimeiset luukut tästä. Tämä jouluaatto, niin kuin tästä Veikkauksen joulukalenteriarvoista. Ja mä en tiedä sitten loppujen lopuksi, tässä on aika jännittäviä tilanteita, niin kuin kummassakin arvassa, niin sekoitellaan vähän ihan sillä tuossa, että kuinka nämä, mä en ota mitään järjestystä, otetaan nyt vaikka toi sitten, mitä raaputetaan ja aukastaan silmät, niin tässä sitten on mahkuja. 50, 50, 50 ja 500, mutta ei olla ahneita. Sydän tuli, joo. Tässä sitten ei tullut pikkuvoittojakaan. Mitähän tässä jännittäisi? Pikkuvoittoja 100 asti on niin kuin mahku ja muihin ei. Eli toivotaan, että joku noista sitten tulisi. Tässä tuli lusia. Hei! Siinä tuli lusia. Se oli sitten 100 lappu tää. Kiitos, Pani. No, jäi sitten taas kamera pois päältä, niin tässä ei ollut kuin 2 samaa. Katsotaan, mikä tässä olisi ollut voittosumma, 50. Katsotaan sitten tästä toisesta arvasta. Pikkasen pihistetään, mutta tässä ei tule kyllä. Ei ole mahkua. Tähti, tähti. Joo, mitähän tällä olisi tullut? Vitosen, mutta ei tässä kyllä ole. Vaikka kuinka raaputa, siinä ei löydy 3 samaa. Mutta näin se meni sitten tällä kertaa. Kiitoksia Fanille, sain 5-kertaisesti takaisin, mitä hän tuki mun kanavaani. Mä en viitin mainita edes etunimeä, kun mä en tiedä, että tykkääkö hän, että hänen nimeensä mainitaan, mutta kiitos oikein paljon. Ja mä toivotan kaikille tässä sitten hyvää joulua 2023 ja viettäkää rauhallinen joulu, älkääkä syökö itteni ihan niin ähkyyn, kun mä todennäköisesti syön, että semmoista, niin ei muuta kuin tosiaan hyvää joulua kaikille.